Yeah. Se on Miki G täällä. You know what's up. Sorvi ääres. Yeah. Rakkautta räppi tuoda hip-hoppi backiin. Mitä? Hip-hoppi backiin. Rakkautta ja räppi tuoda hip-hoppi backiin. Miks? Kyllä se näyttää aivan nättiä. Rakkautta ja räppi tuoda hip-hoppi backiin. Mitä? Hip-hoppi backiin. Rakkautta ja räppi tuoda hip-hoppi backiin. Ai miks? Kyllä se näyttää aivan nättiä. Oh shit, tää tyyli OG. Tuo vanha tyyli backi niinku old days low key. Oot sä kuullut vielä mikistä sekä vilistä? Ei sille maida midistä, mut repattiin täällä sinistä. Eikä siksi et me repattaa sitä kripsiä. Älä mussuta tai saata tarvit tipsiä. Jos sä kysyt multa vielä kerran miksi, niin lupaan ettei äskeinen ollut vitsi. Vaikka ollaan nuori, pidetään toistemme puoli. Ajattelu naivi, ilma huoli. Mut kyllä kokemus meistä vielä miehiä kuorii. Ja joku päivä me vallotetaan niitä vuoriin. Rakkautta ja räppi tuoda hip-hoppi backiin. Mitä? Hip-hoppi backiin. Rakkautta ja räppi tuoda hip-hoppi backiin. Ai miks? Kyllä se näyttää aivan nättiä. Rakkautta ja räppi tuoda hip-hoppi backiin. Mitä? Hip-hoppi backiin. Rakkautta ja räppi tuoda hip-hoppi backiin. Ai miks? Kyllä se näyttää aivan nättiä. Skrivaa eka biisi, ilmastuuri jotain biitti. Mulle tää on easy, tässä on kuvio ja hiitti. Raidat sytty palaa kun mikki tava. Kot buukataan jo mulle eka keikka lava. Me oikeesti töihin, ne mulle huutele. Mut tiedät ittekin et alat metsi kuuntele. Eikä siinä mitään jos et tikka tästä tyylistä. Vauhti vaan niin hyvä että tiputin tästä kyydistä. Löytyy mulle duuni ottaa yhteyt manageri. Kaivaa esiin luuri, mentäs suora palaveri. Mut ei se natsaa, ei manageri vastaa. Kai se pitää alkaa tässä ite jota haslaa. Rakkautta ja räppi tuoda hip-hoppi backiin. Mitä? Hip-hoppi backiin. Rakkautta ja räppi tuoda hip-hoppi backiin. Miks? Kyllä se näyttää aivan nättiä. Rakkautta ja räppi tuoda hip-hoppi backiin. Mitä? Hip-hoppi backiin. Rakkautta ja räppi tuoda hip-hoppi backiin. Ai miks? Kyllä se näyttää aivan nättiä. Koitin soittaa managerilla 5 kertaa. Ai 5? No jotain 5 kertaa. Se puhelin piippasi jotain 5 kertaa. Eli 5? Just jotain 5 kertaa. Ja vastauksia sai jotakin 0. Eli paljon. No about jotain 0. Ja vastauksia tuli yhteensä 0. Eli ei yhtään? No pyöreät 0. Soittoja 5, mut vastauksia 0. Tässäkö tää mun ura tais olla? Manager. Mitä helvettiä sä oot soittanut mulle 8 kertaa? Studiolle. Ait.